Niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin nyt kysyä teiltä tämmöisen kysymyksen, että katsotko sä tätä videota? Ja mä ajattelen, että ensimmäinen vastaus, joka teiltä tulee tästä, on se, että totta kai sä katsot tätä videota. Mutta mä haluan kysyä nyt sulta tämän uudestaan tämän kysymyksen. Nyt mieti vähän tarkemmin ja yritä tarkkailla vähän tarkemmin sitä sun kokemusta siitä, että katsotko sä tätä videota. Katsotko sä tätä videota? Katsotko sä tätä videota nyt ihan oikeesti? Nyt seuraava, mulla on sulle tehtävä. Todista mulle, että sä katsot tätä videota. Ja sit sen jälkeen mä annan sulle seuraavan tehtävän. Katsotko sä tätä videota, jos sä oot nyt todistanut mulle, että sä katsot tätä videota, niin voitko sä todistaa, että sä todistit mulle, että sä katsot tätä videota? Voitko sä todistaa sen? Jos sä kirjoitit esimerkiksi ton alle semmosen kommentin, se oli se, mikä mulle tuli ekan mieleen. Mä katson tätä videota. Niin nyt mä haluan, että sä kirjoitat siihen kommentin, jossa sä perustelet sitä, että miksi se kommentti todistaa mulle, että sä katsot tätä videota. No, mulle tulee tämmösiä niinku ajatuksia mieleen, että sä voit sanoa sen, mitä mä sanoin. Tää todistaa, että sä katsoit tän videon. Tästä voit kuvailla jotain, että sulla on ton värinen paita. Tai sä voit heittää sit jonkun tämmösen jutun. Ja tää todistaa, että sä katsot tätä videota. Mä haluan nyt kysyä sulta uudestaan tän kysymyksen, että katsotko sä tätä videota? Ja nyt mä haluan, että sä vastaat mulle tämmöisen kysymykseen, että teenkö mä tätä videota tällä hetkellä? Ja nyt, kun mä kysyn itseltäni itse asiassa tämän kysymyksen, että teenkö mä tätä videota, niin nyt mä yritän perustella teille, että miksi mä tätä videota teen. Mä teen tätä videota, koska mä näen mun videokameran tässä mun edessä. Mä teen tätä videota, koska mä näen, että tää videokamera nauhoittaa. Mä teen tätä videota, koska mä näen, että kun mä puhun, niin tossa videokameran näytöllä menee tommonen indikaattori, jonka perusteella mä niinku pystyn näkemään, että mä puhun. No, jos mä laitan mun silmät kiinni sitten. Niin, mä teen tätä videota, mä pystyn todistamaan teille sen, että mä teen tätä videota tällä hetkellä sen perusteella, että muistan, että mun edessä oli semmonen videokamera. Ja mä muistan, että siinä oli, se oli niin kuin nauhoittamassa. Että mä teen tätä videota sen takia. No, voiks mä laittaa, niin kuin, tiedätkö, voinko mä niinku tavallaan jotenkin sulkee nää silmät vielä tavallaan enemmän? Niin voinko mä sulkea ne vielä uudestaan? No, nyt kun mä oon vähän niinku tavallaan niinku sulkenut periaatteessa niinku nää silmät näin ja sit niinku tavallaan täällä niinku vielä toiset näin, niin nyt mä niinku periaatteessa niinku muistan, miten mä muistin, että mä muistin, että mä teen tätä videota. Mitä jos mä kysyisin sulta tämmösen kysymyksen? Mitä jos sä et katsokaan tätä videota? Vaan mitä jos sä muistatkin sen, että sä katsot tätä videota?
niin mitä sä oikeasti tällä hetkellä teet? Jos sä muistat, että sä katsot tätä videota, mutta sä muistat sen. Sitten sanot, että sä näet, jos sä perustelet sitä näköaistin kautta, mutta mä näen sut. Niin mitä jos sä et nääkään mua, vaan mitä jos sä muistatkin sen, että sä näit mut? Sitten voit sanoa silleen, että no, se ei voi olla silleen, koska jos mä muistelen asioita, niin se on erilainen kokemus, se ei tunnu ihan yhtä todelliselta. No okei, se ei tunnu ihan yhtä todelliselta. Se on se, että miten sä perustelet sen. Tai mä perustelen se, että mä teen tätä videota. Tää tuntuu todelliselta. Mutta mitä jos tää maailma, näin, onko sellainen niin kuin tavallaan silmä? Katkaa tätä. Tästä maailmankin tavallaan niin kuin silmä, joka on kiinni, joka ei näe. Mitä jos tämä todellisuus on silmä, joka ei näe, mitä siellä... Mitä jos mä olen, niin kuin, tiedätkö, mitä jos mä olen jotain, mitä tämä mieli, jonka sisällä me ollaan, muistaa? Mitä jos mä olen muisto? Mihin sä vertaat sitä, että mä olen todellinen? Jos sulla olisi vaan sun muistokuvat, niin miten todelliselta ne tuntuisi? Luultavasti sä olisit silleen, että tää on todellisuus. Jos sulla olisi vaan sun muistot, ne olisi sun todellisuus. No mitä todellisuus silloin tarkoittaa? Sitä, että sä et tiedä, mitä muuta on. Eli muistot on vähemmän todellisia kuin todellisuus. Todellisuus on vähemmän todellista kuin mikä. Onko tämä jo tapahtunut? Oletko jo katsonut tämän videon? Niin kun, jos mä kysyn sulta tällä hetkellä siis sitä, että oletko jo katsonut tämän videon? Niin sä voit olla sillä, en, kun tämä ei vielä loppunut. Mistä tiedät sä? Te tiedätte, että on olemassa tämmöinen ilmiö kuin déjà vu. Mä enikin nykyään itse koe sitä, koska mä tajusin jossain vaiheessa, että déjà vu johtuu siitä, että sä niinku periaatteessa oot elänyt sun elämä jo aikaisemmin. Sä oot niinku muisto. Että sä et oo niinku... se on jo tapahtunut, siis se sun elämä. Se on eka kerta, kun se tapahtuu. Että se, että sä voit ylittää déjà vu, niin vaatii sitä, että susta tulisi niin tietoinen, että sä voisit ruveta elämään tietoista elämää. Sä elät tiedostamatonta elämää, jos sulla on déjà vuuta. Déjà vu johtuu tiedostamattomuudesta. Se ei ole mikään aivoperäinen juttu, vaikka sillä saattaa olla joku neurologinen selitys. Mutta se neurologinen syy johtuu siitä, että sä et ole tarpeeksi tietoinen, että sä voisit niinku periaatteessa elää elämää, jota ei ole ikinä aikaisemmin tapahtunut. Elämää, joka ei ole muisto. Mutta sitten sä voit kysyä just sitä, että jos se ei tunnu siltä, että se olisi tapahtunut, niin tarkoittaako se sit sitä, että sitä ei ole tapahtunut, vai oot sä vaan silleen, että sä et vaan tunne sitä. Että sä et ole tietoinen siitä tunteesta. Tääkin on mahdollista. Voi olla, että sä oot enemmän tietoinen, jos sä koet niinku déjà vuuta. Tääkin olisi yksi mahdollinen selitys. Eli toisin sanoen, jos sä niinku katot tätä videota, niin katot sä tätä videota.
kuvittele edes hetken aikaa, että se mitä kaikki mitä sä näet, niin on muisti tai muisto. Että se on jo tapahtunut. Se on jo mennyt. Mieti, miten outoa olisi olla muisto. Just se, että esimerkiksi jos te mietitte ihmisten yleistä käsitystä elämästä ja kuolemasta, niin ihmiset sanoo silleen, että joo, elämä on sitä, mikä on todellista, ja sitten sen jälkeen, kun ne ihmiset kuolee, niin sen jälkeen, mikä jää jäljelle, on muisto, ja sitten se muisto ei ole silleen tavallaan enää niin kuin silleen todellista, että sitä ei silleen tapahdu. Mutta oletko sä ikinä kyseenalaistanut sitä, että mitä jos ne ihmiset, joita sun, mitä jos minä on vaan muisto, että mitä jos, tiedätkö sä, tähän on totta siinä mielessä, että tuon video, jota sä katot, niin tähän on tavallaan semmoinen keinotekoisesti luotu muisto. Että en mä niinku tavallaan sillä hetkellä niinku tee sitä videota, kun sä tätä katsot. Siis ymmärrät, tää on nauhoitettu. Tämä on rekreaatio tai representaatio. Mut mieti, jos kaikki muukin olisi tällaista. Et mieti, jos todellisuus ei olekaan niinku, tiedät sä, nykyhetkeä, tai mitä jos semmoista ei oo? Mitä jos ei oo mitään niinku tällaista? Niin mitä sä voisit sit saavuttaa todellisuuden? Tai toden, tai totuuden? Jos tähän periaatteessa meinas sitä, että tää on jossain mielessä niinku valetta. Mitä sä voisit saavuttaa niinku todellisuuden? Katsonko mä tätä videota tällä hetkellä? Siis kuvaanko mä tätä videota tällä hetkellä? Se on jännä, kun mä kysyn ton kysymyksen, niin mun mieli hiljenee melkein täysin. Ja sitten mä niinku periaatteessa rupean keskittyä siihen niinku tähän, mitä mä tässä teen. Ja sit yleensä se on semmonen reality check. Mut sit mulle tulee aina semmonen, että jos mä kysyn sen uudestaan, että kuvaanko mä tätä videota tällä hetkellä? Niin nyt mä oon entistä enemmän tietoinen. Kuvaanko mä tätä videota tällä hetkellä? Mä huomasin, että mun tuli vähän jotain muistoa. Kuvaanko mä tätä videota tällä hetkellä? Mulla on semmoinen tunne, että tästä huolimatta tämä ei ole todellista. Musta tuntuu siltä, että tämä ei ole todellista. Kuvaanko mä tätä videota tällä hetkellä? Katsot sitä videota tällä hetkellä. Rupet tulee enemmän tietoiseksi. Joo. Sitten yhtäkkiä. Niin varma siitä. Se on se ensimmäinen vastaus, että joo. Sitten toka vastaus, että ei. Katso sä tätä videota ihan oikeasti tällä hetkellä.
niin kuin todista se mulle jotenkin. Todista se edes itsellesi. Sinänsä on just jännä juttu, että kun esimerkiksi jos tekee YouTubea, niin YouTubehan on ylipäätänsä sellaista, että täällä puhutaan, melkein aina puhutaan menneisyydestä. Että mä, niin kuin, no joo, no voitais tietysti puhua vähän niin kuin nykyhetkestäkin, mutta se, että miten nykyhetkestä voi puhua, niin kuin, miten se tapahtuisi, niin kuin, tämä on kyllä jännä kysymys. Mutta tässä oli teille, katsotko sä tätä videota? Video. Tämmöistä YouTube-videota ei varmaan ikinä aikaisemmin tehty. En mä tiedä. Voi olla, että on. Mutta aika haastava. Voi laittaa YouTube-haastavin video. YouTube-haastavin video. Tämä haastaa koko tämän tavallaan niin kuin palvelun silleen, että tämä palveluhan idea on just se, että te katsotte näitä videoita. Ja mä teen näitä videoita. Mut mitä se ei olekaan, niin itsestään selvä. Kiitos.